Tervetuloa meidän matkaan Norjan rannikolle. Tämä oli 3. kerta, kun lähdettiin avaamaan kalastuskautta vuonoille ja mielessä oli meritaimen perholla. Maisemat oli jälleen upeita, Norja pääsi yllättämään ja kalakin tuli, joten ei muuta kuin huivista kiinni ja matkaa. Mä ihmettelen, että miten voi tulla lunta 2 päivää putkeen toukokuussa. Nyt jää se poikamainen höntyily kokonaan. Tästä alkaa taas Norja Tour 24. Ja taas on takapuolen kanssa ongelmia. Mutta tällä kertaa on siis märkä anus. Onpa kyllä, tämä on joku kyllä. Ei kyllä se on. Se on sitä ihtiä, mutta pieni. Jumalauta! Olin paskalla ja Jimi otti kala. Keli on aika optimi tällä hetkellä, että otetaan aavistus, tuossa on aika iso rakkolevä lautta, niin päästään sen yli heittämään, niin sitten rupeaa tapahtuu. Siinä kannattaa ehkä vähän pienentää tätä katseluikkunaa, nimittäin ne kalat, mitä kohta tullaan saamaan, niin ne ei tule mahtuun tähän näytölle. No tuo minun ensimmäinen kala kyllä sopii vielä. Se olisi mahtunut. Elit lupaa aikamoista tuulta, että tuohon maanantaille tuli tuulivaroitus parin päivän päähän, että puuskat olisi 35 metriä sekunnissa, niin se on portterikin kyljellä. Pitää katsoa semmonen myötätuulinen ranta, niin saa heittää pitkälle. Ja nyt me saadaan ihan semmoista live-action kuvaa tuolta itse väsytystilanteesta, kun minä olen saanut appiukolta GoPro-laina. Ja se oli appiuko. Joo, niin jos pystykorvahommat ja kivenkovaa lohen kalastus kiinnostaa, niin ota tiliseuran. Siellä on kalaa kiinni. Ei keskeytetä omaa kalastusta, jos tähän tulee Ne monesti liikkuu porukassa nämä meritaimet. Se on 3. kalaa tälle päivälle. Nyt on päivä pulukassa ja on aika hyvin saatiin kalaa. 1 laskuvesi tässä ja tälle pätkälle otettiin 6 kalaa. Ja ei sorruttu semmoiseen poikamaiseen hötkyilyyn oikeastaan, että voi sanoa, että meni aika nappi. Mä en ole kukaan jos saanut täysin vuotamattomilla kahalureilla isua taimia. Kyllä taimenkin tietää, että ne on puhki kahalattu. Joo, vähän. No. Sä oot epätoivoisaa istunut terävillä ja kivillä ja miettinyt, että mikä onko ei nappi. Asia. Nyt lähdetään rillillä. Nyt me on tultu Norjaan ja nyt ei ole se momentumi. Aika kylmä ja kova tuuli, niin lähdetään laittaa rilliin hönkää ja pikku hampurilaiset siitä. Ja ei tiedä, vaikka naraahuttaa nallelta niskat nuri. Otetaan vähän, että alkaa laskuvesi ja otetaan taimen pois. Tässä on hyvä paikka. Tää ei ole ehkä kaikista kaunein paikka, mitä Norjasta löytyy, mutta tässä pitäisi olla kyllä taimenta. Niin mihin perustat väittämä? Tästä on saatu kalaa. Minäkös niitä sai? Sinä et saanut, mutta minä sain. Joo, no Ilta kalastetaan tässä. Sitten katsotaan, jos tuottaa tulosta, niin kalastetaan myös aamun laskuvesi ja sitten lähdetään liikkeelle kohti uusia vuonnoja. Mitä sä näistä olosuhteista haluaisit kertoa? Lämmintä on 1 aste ja 100 räntää. Se on aikaisempiin vuosiin nähden pikkusen eri. On. Mutta me ei masennuta. Me ollaan kovissa liemissä keitettyjä sällejä, niin tää ei maudunpoikia haittaa. Se vaatii iso kala iso syötiin. Ensimmäinen ilta ja päivä kalastettiin jo entuestaan tuttua paikkaa meille. Siitä kalaa tuli melko hyvin, mutta ne oli kyllä kovin pieniä.
Ja reippaasti alamittaiset kalat kannattaakin vapauttaa suoraan veteen ja siksipä niitä ei tässä nyt näykään. On ollut tänään tehokkaita hyökkäyksiä tuonne, että semmonen poikamainen höntyily on jätetty koko ajaksi. Kokonaan pois ja momentumia haettu ja mä oon tuossa 2 kertaa käynyt semmoisen sipaasuja molemmilla kerroilla taimeen ylös. Ja otti se Miikakin sitä yhden tamakoti. Se oli vähän niin kuin Kanada-Suomi se homma, että mulla oli 2 jo ylhäällä, niin mä huomasin, että siinä alkaa amalgaamit pikkuhiljaa hampaista irtoilee miehellä, kun se alkoi puristaa niin leuat irvessä. Kyllä se kainas siltä yhden kalan. Isojahan nämä ei ole ollut, mutta että me ei ole Maunusa ruukattu koolla pröystäille. Tässä taas kalasta tämmönen pieni muistaminen. Oi ainako se, voi hyvänä aika. Mikä ikinä sieltä voikaan paljastaa. Merimakkara miehestä taimen mieheksi. Vau. Nyt on hieno. Nyt kyllä ei välttämättä taimenmiestä niinkään hemmotella, mutta näistä olosuhteita herättiin ja ei me lähetty nyt tälle aamua sitten oikein edes yrittää. Ja Miika ei taas kirveilläkään ylös. On se uninen mies. On se niin makia tunet taas, että se on tuo pitkän mallin nokka kyllä Miikallakin. Se yhtäkkiä muutti tuota keliä ja nyt näyttääkin, että on ihan taimenkeli. nyt on taas meillä senssit kohilla. Tästä on hyvä lähteä kokeilemaan taimenta kohta. Tästä tunnelista. Nyt on tullut kyllä puolet vuoresta. 3. päivä valkeni oikein keväisissä tunnelmissa ja paikoin lunta oli tullut 20 senttiä. Sateet jatkukin sitten koko päivän. Ja mille tuumasin, kun lähdettiin Norjaan, että täällä on ihan eri lailla kevät. No niin, se on kyllä, se pitää paikkaansa. Ihan on kyllä eri lailla. Norjassa tuo säitteen vaihtelu on kyllä käsittämätön. Että ensin sataa lunta taivaan täydeltä ja hetken päästä pelkkää aurinkoa. Meillä oli ajatuksena lähteä tutkimaan seuraavia vuonoja, mutta koska ne reitit meni tuolta Ylänköjen poikki ja me oltiin kesärenkaan liikkeellä, niin se jäi tekemättä, mutta ei välttämättä ollut huono ratkaisu, nimittäin tästä tuli aika komeita kaloja tänäkin päivänä. Miikalla kunnon kalaa kiinni tuolla ja keli on mitä kuvasta näkee. Kalustona meillä on perhosetit 7-luokkaa, Interis lomosiimat ja tapsit on semmoista vavan mittaista noin 0,30. Sitten yksi, mikä on hyväksi havaittu, niin ihan pirusti vaatetta päälle, että tuolla meressä kun seisot pari tuntia, niin oot kyllä jäässä ja varsinkin jos kahaluhousut vuotaa. Voin kertoa, että kylmä tuloo. Mä ihmettelen, että miten voi tulla lunta 2 päivää putkeen toukokuussa. Yhdessä vuorokaudessa on aina 10 eri säätä. Ja vuoden aikaa 4. Joo, nyt on kyllä ollut. Kelit on vähän kohdellut kaltoja, mutta Ankaraa kotkalensi tuosta. Heti kun pienenlainen mies olisi laittanut supiturkin niskaan ja lähtenyt lentoon. mikä sulla on nyt niinkö, onko sulla tuntemuksia? Sormet paleltuu. Minkä takia ne tekee tämmösiä, minkä takia se Niklas Powerin sen mummukone oli suunnitellut. Niin tekee tämmösiä, oliko tämä varma tieto vai valehtiinko se? On se varma tieto. Niin minkä takia se on sormet jättänyt näihin hanskoihin laittamaan? Mulla sormia palelee. Niin ja mieti kuinka kalliita ne olisi, jos näissä olisi sormetkin. Sillä on saatu leikattua sitä hinnasta 5 pinnaa pois. Ja kaljaa ei ole juonut vielä kumpikaan. Eikä juo. Ennen mistä hyvänsä kelissäkin heittäisi tyhjääkö huonosti. Sittenhän se pyöräytti kelin täysi ääripäähän ja loppureissu saatiinkin onkin tämmöisessä suht komeessa kevätsäässä, eli aurinko pläkää.
Löydettiin hyviä spotteja, missä kalat oli aktiivisia ja silloin kun keli on tyyntä, niin kalat myös pintoi ja voi pojat, se on kyllä nannaa. Kalastus oli tosi mielekästä ja kalaa tuli hyvin. Edelleenkään mitään jättiläisiä löydetty, mutta kokonaisuudessaan tuon 5 päivän reissuaikana saatiin 26 taimenta, johon me oltiin kyllä enempi kuin tyytyväisiä. Nyt tulee Mikko. Takko. Oh! Tuu. Tämä oli meille nyt 3. kerta meritaimenen perässä Norjassa ja muutamia havaintoja, mitä me ollaan tehty, kun etsitty potentiaalisia paikkoja. Eli rakkolevähän nyt on yksi, mikä on lähes aina hyvä. Ja sitä on muuten ihan hemmetisti Norjassa. Sitten siellä on paljon tämmöisiä pieniä sulamisvesipuroja. Ja muutenkin poikkeavat muodot sitten kerää sitä kalaa. Ja tietenkin lahtien perukat on hyviä. Siinä on mulla ja siellä on Jimillä kala. Tuu ihan mun perhon perässä. No, siinä mun perhon kohdalla molauttu. Vuorovesiä kannattaa tarkkailla ja ajoittaa kalastusta niiden mukaan. Me ollaan kalastettu eniten laskuveden molemmin puolin pari tuntia. Hyvän näköistä tekemistä. Katseet kevääseen 25 ja kovaa karttarallia, mihin sitä lähettäis ensi kerralla. Vaikka tällä reissulla löytyy monia hyviä spotteja, mä uskon, että seuraavalla reissulla lähdetään hakemaan taas uusia paikkoja. Mukava kun katsoit videon loppuun ja hei, kala onnea, sitä tarvitaan.